ne kuuntei vanhoista vissiin salamaa. Son muistella munje, ne kuutjala, ahte tussi ile vätsemähtu. Te son vantada. Kaskai tammi puula, eluliit puula, jala kuoltuus ja porukkai. Tässä rasteja, aapit ja kuotjoa maailmi kaisit. Muhti mennä sihtään muukuelit komfortsuuna. Sen ja kuikun tahkamus. Olopmai pirra, vain ne viltona kiahpa. Ja mulle tjaapai avau, tai ne kuassili kaupa. Se on.